No heissan, mä oon Leena. Päätin nyt, että mä teen osin ainakin näitä tämmösiä höpöttelyvideoita, höpöttely tai tämmösiä, että vähän en niin suunniteltuja videoita. Ja vähän vapaammin kerron näistä mun jutuista, mitä aion täällä tehdä. Tänä aamuna mä esimerkiksi itse pidän näistä tämmöisistä pienistä iloista. Tänä aamuna itse nautin siitä, kun heräsin niin aikaisin ja avasin parvekkeen oven, niin ulkona olikin semmoinen ihanan viileä, siis viileämpi, mitä nyt on tottunut näihin päiviin, niin aamu. Siinä viileydessä oli ihana nauttia aamukahvi. Kun nyt on ollut taas nämä lämmöt on ehkä ollut itselleni välillä ehkä vähän tuskallista, mutta yritän aina nauttia kuitenkin, että teen näin kesällä sitten vaan jotain pientä, en laita päivälle liikaa tehtäviä, että saan suoritettua ne oman päivän tavoitteet. Mä toivon, että säkin oot jaksanut näissä lämpöisistä säistä huolimatta niin kuin viettää kesää, tehdä pieniä itseä ilahduttavia asioita. Nauttia lomasta, jos semmoinen on. Mutta mä yritän tehdä näitä silleen säännöllisesti. Teen jossain välissä vähän ehkä pidempiäkin, missä sitten kerron enemmän asiaa, mitä suunnittelen tekeväni, millaisia mahdollisesti tuun jatkossa tekemään kursseja ja valmennuksia, niin tuun kertomaan niitä tuossa syksyn mittaan enemmän.